Ciao, Mikael on tosiaan etsiä. Tervetuloa uuden videon pariin. Eli tässä videossa me tosiaan pelaillaan vähän Skywarsia. Pelaillaan tällaisella päkillä kuin Dynamic Duo Rose Gold. Ja mä itse tykkään tässä päkistä ihan selvästi. Yes. Ja tälle. Good fight. Mut joo. Nyt on saarella vähän vaikeampi päästä kuin äsken, mutta... Onks me saatiin tosta chesteistä kaikki tavarat ennen kuin se tuli vaan nappasemmin turpaa. Ja tuliks tosta muuten jotain? Siinä oli yksi timanttimiokka, mutta se ei mun mielestä ollut ensantattu, joten tuskin mitään tärkeää. Leggingsit. Tollanen. Potionin derus ja sharpnessia. Ja meillä oli jo kengät. No, anyway. Meillä on nyt tää stäkki kiviä ja me voitais mennä midiin päin. Joo, multa on kyselty kai niinku ihan skypessä, en mä tiedä onks niinku tuolla, mut tuolla tuota YouTubessa, mutta mulla on kyselty skypessä, että voisiks me tehdä mousecamin, kun me jittaraan hirveen kovaa. Tälleen. Ouch. Niin tota, mä ajattelin, että voishan sitä, koska miksei. Joten haluisiks te? Ja jos te haluatte, niin kirjoittakaa chattiin, tonne kommentteihin ja chattiin, koska mä en striimaa, mut ihan sama. Jäänyt vähän striimode päälle, vaikka en oo striimannut vähän aikaa. Vois muuten striimaakin. Mä sanon tätä tyyli joka videossa, mutta vois alkaa striimaa enemmän, se ei oo silleen vaikeeta, mut... Joo. Vois. Koska se kuitenkin vaatii sen tietyn hiljaisuuden, koska videoissa voit vaan editoida ne taustaa nyt pois, mut striimis on vähän vaikeampi. Onks tässä joku? No. Varmaan. Mennään tähän ja otetaan tästä stacki snowballs. Snowballs. Kaks puoli HP, nice. Good fight. Se oli ihan nice kyllä. Tälleen. Minä se kypärällinen sit tohon. Ainoa armori, mikä mut puuttuu, ja se vaan katos. Mut joo. Siinä meni vähän lumipalloa, kun mä vähän pelkäsin, että se oikeesti pieksee mut aika kova. Niin se periaatteessa tekikin, mut ei niin kova kuin mä aloitin. Koska mä aloitin, että se tappaa mut. Joten joo. Se meni ihan hyvin. Mun kannalta toi matsi, tai fightti. Fightihan toi periaatteessa oli mikään matsi, mutta... Se teki ton tolle se Skybase, tai Sky... Vasen kuitenkin. Jaha. Voisin haluta takaisin. Ylös. Toi oli lievästi karmaa, mut mennään tästä vaan. Lol. Vai. Yrittikö toi tulla takasi? Vai oliko toi joku toinen? Hei, saanko mä siitä yhdestä tapa? Sain, joten toi ei ollut se sama. Ainakaan. Nice. Nyt toi 16 lumipallostäkki on vähän isompi kuin toi toinen, jota käyttämällä mi sitä. Joo, mutta on kaksi palaa jalas. Au. Jos mennä vaan tästä takas ylös. Joo, nyt mä olen täällä. Joo, niin mä olen täällä ja chestit refillis, nice. Voisi ottaa ton ja ton tosta noin. Piestä sen viimeisen tyypin. Katsotaan löydetäänkö me pearlia, koska mä en viittes riskeerä tätä peliä, tää on mennyt niin hyvin. Siitä löytyi muutama, joo. Joo. Noin. Joo, no. Tonne sitten. Mä olen se kusen pelit, jotka menee näin hyvin, mut... Tuskin tätä yksilöä. Puol HP! Puol HP, nice! Mennään takas midiin ja... Kiitos kun katsoitte tämän matsin, nähdään toisen matsin parissa ja mä vaihan parempaan backiin nyt. Eli ciao ja tervetuloa toisen matsin pariin ja tässä siis me pelataan Blue 16x backillä Recolored Red ja... Tää on Apexeltä ja... Kuka se toinen oli? Aleksuts. Mulla tuli muistutus. Kiva muistuttaa sehän, niin mulla kaikki on se hyvin tyyliin, mut ihan sama. Ei kiinnosta. Koska, joo. No, saapahan tietää. Mä oon yllät... Niinku... No,
Niin, mä sanoin tuossa aikaisemmin, että mä voisin editoida kaikki taustaa niitä ylimääräistä pois. Mutta tota, niin kuin tavallaan soittarit ja muut, niin mä oon hirveän paljon yleensä etsinyt, jos jollain tubettajalla joku soittari, niin mä oon yrittänyt etsiä samanlaisen ihan vaan niinku, koska ai FNA ja mä oon vitun pedofiili ja pelottava ihminen, mutta... Thanks Creeper! Sait mulle joskus kultaisen omenan tosta. Jos ei joku tiedä, miksi mä saan kultaisen omenan, niin mulla on mahdollisuus välillä saada kultaisia omenoita, se on mun perkis. Jos mä saan tapon, niin mä saatan saada kultaisen omenan, niin... Nice. Voitais heittää noin tohon ja... Mulla on stäkki, niinku oikee stäkki. Näitä. Voitais mennä tänne. Tuolla on ihmisiä, tässä on tavaraa. Ei mitään parempaa ainakaan mulle. Throne of the cliff. Good fight. Otetaan tästä nää tärkeimmät tavarat, mitkä meiltä puuttu. Ja heittäis ne päälle ja sinun sharpnessi vaan. Ei mitään fire aspecti. Okei. Oliks siellä joku? Sillä kyllä vaan sharpness. Nice. No, pärjätäänkö mennä jälkeen? Tää on muuten suoraan tohon äskeisen pelin perään kuvattu jotain. Joo. Tää meni häviä. Onks tuolla fire aspect? Tuntuu vähän siltä. Ei oo, koska mä ottaisin damagea, koska mulla ei fire resistance. Joo, mä tiedän tuon kittiin, koska mulla on se. Mä tiedän mitä toi yrittää, ja mä en mene sinne. Komo PvP Investment Partyyn, ei kiitos tällä hetkellä ainakaan. Ei oo tarvetta partylle ja tälleen. Mut kiitos kuitenkin. Tää mut se on mennyt ihan pirun hyvin jopa. Tää backi on semmonen, mitä mä tykkään jopa käyttää. Toi äsken oli vaan silleen, että se laukasi ihan pirusti mulla, niin... Sen takia mä käytin sitä, koska Taber oli se viimmät tän niinku videos, niin... Mä käytän yleensä semmosia, mitä niinku viimeisimmäksi niinku joku YouTubettaja käyttää. Jos ei oo keltään hyvältä YouTubettaa, tuu mitään hyvää backia. Ja sit mä vaetin itelläni jonkun... Oh god, mä olin lähellä pudota just. Mä voisin heittää siihen firearmin, tai... Tässä se niinku niin lovin, että se ei pysty oikein tehdä mitään. Ah, no se veti fire aspecti just. Mä oon hirveen huono vielä. Se ei saanut mua pudotettu. GG. Joo, no voitais vetää vielä kolmas matsi tähän videolle ja kiitos kun ootte kattonut tänne asti. Wii! Ciao ja tervetuloa uuden matsin pariin. Tää on kolmas matsi tällä videolla ja joo. Pelaillaan ihan tällaisella normipäkillä. Joo. Jaa. Arvatkaas mitä lapsuset? Mun huoneeseen tuotiin just äsken hammasharja. Mun huoneeseen just äsken tuotiin oikeesti hammasharja. Kohta kysyä, että mitä helvettiä. Mutta tota... Ja toi oli niinku uusi, että ei se oo mikään merkki siitä, että mun pitäisi rupea peseä hampaita enemmän. Joo, se oli varmaan se, että kato, kun mä oon mennyt leirille, niin mä tarvin varmaan uuden hammasharjan, koska toi oli mun viime vuonna toi sama. Ja toi on semmonen, niinku toi ei oo sähköhammasharja, sen takia mä sain uuden nyt vasta, koska niinku normaalisti ne vaihdetaan joku kuukauden välein, mutta kun mä käytän sitä niin harvoin oikeesti, niin ei siinä oo mitään järkeä vaihtaa sitä tyyli joka kuukausi, kun mä en edes käytä sitä joka kuukausi. Oliks mulla toi viime vuonna mukaan? Anyway, ei ole se pointti, vaan jatketaan matsia. Mulla tehdään channel artseja. Tällä hetkellä. Mun piti varmaan puhua jostain, mutta... Niin. En mä nyt muista. Joten joo, jatketaan matsiin. Haistakaa kukka. Rukku. Älä mene sinne. Creeper. Au. Piti oikeasti tyyliin puhua jostain, mutta en muista tällä hetkellä lankaan. Että mistä, joten... Strenalla voittoon! Mun hammasharja lentää nyt! Joo, GG, kiitos kun katsoit tätä videon. Mulla ei ollut muuta. Nää seuraavassa matsissa, tai videossa itse asiassa.
Ciao.